Täällä on aika paljon jengiä. Joo, Heikelä Linnahde Tampereelta, huomenta. Huomenta. Tultiin tähän tuosta paikallisin. Mikä sitä baarin nimi oli? Paapan kapakka luki mun mielestä. Paapan kapakka. Tuon Tampereen kovin menomista heti 9 aikaa aamulla. Tässä on kun bändikin virittelee soittimia tossa. Toihan on... Onks toi? Ajattelit sama kuin minä. Tuohan näyttää kostelolta ainakin toi kitaristi. Tää on Popeda. Niin on muuten. Pate! Pate! Mitä äijä? Ei se kuulu. Ei, kun se yrittää esittää vaan, että se tuntee mut kyllä ihan hyvin, mutta se... Ehkä se on loukkaantunut näistä viimeaikaisista läpistä, mutta me ollaan heitetty Patesta. Ok. No mut hei, bändi on sanottu soittamista vaan. Nythän ne aloittaa soittamisenkin näköjään. Rupeeks ne... Kyllähän ne rupee veivaa. Ihan pokkana. Kato, noni. Saatiin live musaa. Siitä kun jengi innostui. Joo. Porukka innostui saman tien tästä. Ei siinä mitään. Voiko parempaa olla? Popeda soittaa livenä. Meillä on Tommi Evilä tulossa ihan just tähän pöytään. Kyllä tossa kuuluu kilometri tossa Pate äänessä. Kuuluu, siis näkyy. Joo, näkyy ennen kaikkea. Joo. Joo, mut Evilän Tomppa. Tuot se tulee. Noniin. Tommi. Tänne näy. Yo, Jimbo. Ai, moro, Linnanahde. Ok. Mites Tomppa, hei kun äijäthän kuitenkin tiedetään tällaisena. Sanotaan, että sä oot aika tarkka kaveri tästä ulkonäöstä, mikä sulla on, että sä oot aina yleensä ilman paitaa. Sä vaadit, että ne ottaa susta kuvia lehteekin ilman paitaa. Niin, minkälainen oli eka kokemus? Sulla ilman paitaa? No kyllähän se hienolta tuntui, että ekan kerran mä olin 9-vuotiaana vetämässä täydelle stadikalle. Nautio silloin siitä, niin aha, okay. Se ensi kokemus oli niin hyvä, niin sitähän mieli palaa aina vaan takaisin, että sitä kun saa vetää vielä sinivalkoisissa koko Suomen, niin, Suomen väreissä, niin se on vielä entistä hienompaa. Kyllä. Venä, mä haluan kuunnella. Tommi, kohta mä kuuntelen tätä kertsin vaan. Ai, se loppu. Okei, hei vielä ulkonäöstä, niin isän tähän laittaa aika paljon tuota geeliä tuohon lettiin, niin jeesaaks tossa letissä toi geeli mitään? Se on ohut ja se on kova, niin se on kaikista paras. Mullekin vielä, kun mä oon raskas tekonen, niin mulla on vähän hitaat kontaktit, niin se nopeuttaa mun juoksuvauhtia aika huomattavasti. No niin mä ajattelin, joo, okei. Okay. Niin mä ajattelin kanssa, että pakkohan siinä olla joku järkevä selitys sille. Entäs sitten, jos Tomppa, saaks mä sanoa sua Tompaks? No. Niin, sä olet kuulemma Goalla treenaamassa viime talvena, että lähit sä hakemaan sieltä jotain niin kuin ylimääräistä fiilistä vai mitä? Ei siihen tarvitse hakea mitään erilaista fiilistä, että kyllä siellä kun reenissä alkaa vähän hapottaa, niin sinne ei palauteta mieleen muuta kuin Hessa 2005, niin on alkanut tulla lisää energiaa, että se on tuo niin takaraivossa, että ei siihen kannata enää alkaa mitään sompaileen, että se on ihan saletti, että kun kisat alkaa, niin siellä on parhaassa mahdollisessa pireessä. Kaikki on tehty sen eteen ja sen enempää ei voi tehdä. Okay, jos hapotettukin on, niin sit on kyllä aika hyvä. Hei, annetaan Patelle vielä. Nyt se innostuu. Siis mä en oo kuullu ikinä, tää on joku C-osio tässä kappaleessa. Juon vaimon eläkkeet ja... Tiedätkö, jengi innostuu täällä. Joo, porukka on ihan fiiliksissä. Tää on tätä arkipäivää Tampereella. Okei, hyvää huomenta. Tää on Herätysliike.